Moitsäämme, eli moi vaan kaikille. Jos olet katsonut meidän edellisen jakson, niin tiedätkin viime ajan tärkeistä tapahtumista, nimittäin siitä, että vuosien unelma on kohti toteutumista ja on laitettu meidän unelmien retkipakutilaukseen. Koska tässä on nyt sitten useita kuukausia siihen, ennen kuin me se retkipaku saadaan, niin nythän meillä on aikaa palata sitten tältä elokuiselta viikon retkipakureissulta koottuihin kokemuksiin, oppeihin ja ennen kaikkea niihin tuotteisiin, jotka jatkaa meidän mukana tulevaisuuden retkipakureissuun. Voittajan valinta oli uskomattoman helppo. Ja voittaja on mikäpäs muu kuin se tuote, joka me aina aivan ensimmäisenä viritettiin meidän leiriin. Eli tämä pyykkinaru, eikä pelkästään tämä, vaan mukana tulleet pienet, mutta älyttömän funktionaaliset pyykkipojat. Tämä pyykkinaru pituutta en muista ulkoa. Laitan linkin tonne videon kuvaukseen, mistä tämä löytyi. Ja nyt täytyy sanoa myös kiitokset Campervan Crew. Teidän videoilta me joskus aikoja sitten tämä löydettiin. Ja kuten sanoin, se on se ensimmäinen tuote, mitä me viritetään, kun leiriä pystytetään. Ja pysyy mukanamme jatkossakin. Hyvänä kakkosena tuote, joka oli lähellä jäädä pois kyydistä, kun me sinne retkipakureissuun lähdettiin. Onneksi hänelle löydettiin miellyttävä paikka ja kyllä täytyy sanoa, että tämä lamppu oli ihan parhautta koko reissun ajan. Tämä toi sitä kaivattua tunnelmaa, kun me iltaisin pelattiin meidän suosikkilautapeliä ulkona. Tai sitten kun siirryttiin sisälle, niin lamppu seurasi mukana. Voin lämpimästi suositella kyllä tätä kaikille muillekin karavaanielämästä kiinnostuneille. Lamppuhan on nimittäin USB-portista ladattava ja yhdellä latauksella niin hän tuo valoa moneen iltaan peräkkäin. Tämä pieni varavirtalähde, tämä oli vähän ehkä sellainen, no katsotaan onko se hyödyllinen. Olihan se. Nimittäin tässä varavirtalähteessä on mahdollista ladata Applen kelloa. Ja 9 kertaa muistaakseni lataa yhdellä latauksella, tuon varavirtalähteen latauksella siis. Ja mikä tästä teki niin huikean on se, että johtokaos vähenee. Okei, hänellä on pieni häntä täällä, jos haluaa matkapuhelinta ladata, mutta todella näppärä. Pieni ja siihen yöksi kellolataukseen, koska kuten tiedämme, niitä USB-pistokkeita on aina liian vähän. Tästä me tykättiin niin paljon, että varmasti hankitaan vielä toinen, koska tällä tuotteella on mahdollista tietysti ladata myös sitä puhelinta parikin kertaa, että sitten kun ollaan puskassa, niin meillä on jonkinlainen backup olemassa. Sitten on niin sanotusti pehmeän paketin vuoro, eli tämä Brabantian kuivausalusta. Tällainen meillä oli jo kotonakin, mutta täytyy sanoa, että kun tämä kerran laitettiin siihen kaasupoltinten lasilevyn päälle, niin sehän pysyy siinä koko ajan. Eli tuolla matkailuautoelämässä tiskataan yleensä käsipelillä. Ja mikä sen helpompaa, kun levittää kaikki tähän sitten kuivumaan. 10/10. Ei voi muuta sanoa. Sitten onkin jo 5.
eli viimeisen suosikkituotteen vuoro. Ja 5. sijaa hallitsee kylmälaukkureppu. Tätä kun hankittiin, ei oltu ihan varmoja, että onko tää sellainen, mitä käytetään jatkossakin, mutta tää on. Eli sisäpuolelta löytyy tällainen eriste. Edessä on vielä pieni sivutasku ja häntä voi kantaa kuten reppua. Meni sitten jalan tai polkupyörällä tai vaikka nyt sähköskuutilla kauppaan, niin olipahan muuten kätevää. Eli kylmäreppu osoittautui älyttömän hyväksi hankinnaksi. Kun oltiin esimerkiksi Luganossa 3 yötä, niin päivälämpötilat oli joka päivä 27-28 astetta. Niin kyllähän se oli kiva, kun ne ruokakauppaostokset olivat kylmiä vielä silloin retkipakulle palatessakin. Ja tuote läpäisi myös jäätelötestin, eivät olleet pehmenneet yhtään. Tästä myös tuotetiedot löytyy tuolta kuvauksesta. On varmasti sellainen, joka pysyy meidän mukana jatkossakin. Nämä oli meidän top 5 tuotteet tällä kokemuksella. Ja koska meille on nyt se oma retkipaku tulossa muutamien kuukausien päästä, ja jos sinulla olisi meille joku vinkki jostakin älyttömän hyvästä ja ennen kaikkea käytännöllisestä tuotteesta, niin pistä ihmeessä kommentteihin. Otetaan innolla vastaan kaikenlaisia vinkkejä, mitä tulee sit siihen omaan retkipakun varustukseen. Toivottavasti joku löysi tästä myös itselleen vinkkejä, ja kuten mä sanoin, kaikista tuotteista löytyy tiedot tämän videon kuvauksesta. Kiva kun katsoit, tilaa kanava ja jätä kommentti aina, kun on jotain kommentoitavaa.